Joo, Luudille sen verran, että sulla kulkee aika hyvin tuolla seurajoukkueessa, mutta vähän ollut nihkeämpää maajoukkueessa, niin miten sä saat tuon saman vireen tuota maajoukkueeseen mukaan? No joo, ehkä se on kans osittain vähän siitä, että tuon Minnesotassa se pelirooli on ollut vähän erilaisempi, mitä se täällä maajoukkueessa on, mutta totta kai itsekin kaipaisi, että niitä onnistumisia tulisi täällä maajoukkueessakin, ja kova luotto siihen on, ja kova duunimäärä se vaatii. Että otanko harvoin sivussa maajoukkueesta, niin oliko jännää siitä syyskuussa ottelua PVn kautta? No joo, onhan se aina henkisesti varsinkin raskaampaa katsoa, kun haluaisi olla mukana ja pelata ja olla tukena. Sitten sitä joutuu vaan katsoa telkkari järjestä niitä matseja, niin onhan se aina vaikeaa, mutta et kiva, että on taas täällä mukana. Että päästään Roopekin vähän ääneen, niin, kutsu tuli ja verkko on heilunut varsinkin KV-peleissä aika ahkerasti, niin mitä sä olit kutsun vastaan ja olitko vähän odotellutkin sellaista? No, tosi hyvin mieli, totta kai tänne aina suuri kunnia tulla mukaan ja nyt vielä tälle tapahtumalle, niin kuin tuossa mainitsit, paljon lippuja mennyt lauantai-peliin, niin siitä tulee varmasti kyllä niin upea, mahtava kokemus, että päästä iso yleisö eteen Olympiastadionille, niin se on mulle eka kerta maajoukkueessa siellä. Et tulee varmasti hieno juttu. Ja kyllä vähän osasin aavistella tietysti sitten, kun Markus Forsén pois, niin ajattelin, että on varmaan siinä listalla sitten ylpeä seuraavaksi. Mutta tosi hyvin mieli ja hieno olla täällä ja toivottavasti pääsen myös pelaamaan. Joo, Europelit ja Veikkausliiga, aika merkittävä ero tehoissa. Mistä johtuu sun mielestä? No mä luulen, että siinä on ollut se, että Veikkausliigassa usein joukkue tulee meitä vastaan puolustamaan ja pelaamaan matala blokki. Ja me ei olla tällä kaudella onnistuttu niin hyvin sitä vastaan kehittämään paljon tilanteita, missä maalitilanteita. Ja siinä on varmaan se suuri, että Europeleissä päästään yleensä kaikki aika paljon vastaan ja se peli on vähän avoimempaa, siellä kaikki tulee, totta kai Euroopeleissa pitää aina voittaa, niin kaikki tulee sinne haastamaan meitä ja me päästään sitten iskemään vastaan. Et siinä on varmaan se suurin syy niihin tehoihin, mutta uskon, että liigassakin tulee vielä maaleja tässä loppukauden aikana. Mikael Kaivanto MTV-urheilusta, morjesta. Nyt on tulossa teille Ukraina vastaan viikonloppuna, niin Luudille semmoinen kysymys, että mitä erityisesti tarvii ottaa huomioon, kun kohtaatte Ukrainan? No joo, Ukraina on tosi kova joukkue. Ne on näyttänyt, että ne on vaikeasti voitettava joukkue ja niillä on todella hyviä yksilöitä, ketkä pystyy ratkaista pelejä. Siellä on hyvä kärki ja hyvät laiturit, niin pitää olla tarkkana niiden kanssa. Mun mielestä ne pelaa joukkoja hyvin, että kyllä niin kuin pitää onnistua 100% meidän, että me ne kaadetaan täällä kotona. Voisin Jönsen nyt kysyä sen verran, minkälaisia tuntemuksia Ukraina jengenä herättää ja mitä paljon se vaikuttaa, että niitä puuttuu Malinovski ja Zinchenko? Totta kai, erittäin hyvä joukkohan se on ja saatiin hyvä tulos siinä vierasottelussa. Että varmasti tulee vaikea peli ja totta kai ei silloin hirveästi väliä nyt, että onko jotain, kun niitä löytyy muutkin hyviä pelaajia, jotka tulee sitten paikalle. Että mennään valmistudaan samalla tavalla kuin aikaisemmin, niin kyllä me sain sieltä hyvä tulos saada. Jensen, en nyt ole svenska, en poäng senast mot Ukraina. Hur ser du fram på den här kommande matchen och Ukraina som motståndare? No, som just sa också, det är ett svårt lag och det är ett bra lag att spela emot. Det blir säkert en tuff match, men det som nu är stora skillnaden från första matchen, nu har vi finska fansen med bakom oss, så de kommer säkert absolut att hjälpa oss, och vi hoppas att det är då orsaken också med vårt bra spel, vi får det från 3 poäng. Onnige tosiaan kysymys. Sun isäs Simon Kupsi johtaa Veikkausliigaa, joka pelannut huikean kauden. Oletko seurannut paljon Kupsi-otteita ja puhutko sun faijaskaupoja niin otteista kentällä niin sun kuin Kupsin otteista? Joo, olen seurannut tosi paljon itse asiassa tällä kaudella ja nyt tulee tosi jännä loppu ja tosi tiukka loppu. Et siis mun mielestä ihan niin Veikkausliigankin kannalta tosi kiva, että on niin kuin,
näin tasainen loppuun asti. Saa nähdä, miten käy. Ja joo, puhutaan niin kuin perheen niin kuin kaa, että Simo katsoo mun pelejä, niin kuin, miten kerkee, ja tietysti muutkin mun perheenjäsenet, ja sitten sieltä niin kuin, tulee kommentteja ja tälleen, ja myös niin kuin toistepäin. Et siis niin kuin ihan seurataan molempia, ja niin kuin, annetaan sit, ei välttämättä aina maailman positiivisimpia kommentteja, mutta ihan hauska. Onnika kysymys vielä. Sä oot nykyään niin varsinainen rankkarispesialisti, niin mistä moiden ja mikä sun suurin vahvuus on rankkareissa? Oletko kenties valmis myös majokkuissa ampumaan rankkareita? Niin, en osaa. Rankkareita on tullut nyt paljon niin kuin meidän joukkueessa ja on päässyt niitä vetämään. Ja siis, että, se on myös niin kuin, tärkeä hetki, että niistä saadaan maalit, että se on niin kuin, joukkueella aina tärkeä. Ja jos mahdollisuus tulee Suomen paidassa vetää rankkari, niin on siellä valmis. Ja, mutta peliin liittyy myös paljon muitakin asioita kuin pelkästään rankkarit.